Tervehdys. Nyt on Valkeakosken SM-kisapäivä ja katsotaan vähän mitä lähtee täältä fillarikalustoon mukaan tuonne kisoihin. Mitäs täältä löytyykään? Totta kai varaa osia riittävä määrä, mutta otin mukaan myös kaksi pyörää. Eli mulla on kaksi Ysier täpäriä, vanha tuommoinen Norco revolveri tuolla. Ja sitten tämä ykköskisapyörä eli Orpea Oitsi. Ja kaksi pyörää on sen takia, kun on kahden päivän kilpailu, jos siellä vaikka joku iskari remppa tai muu tulee, jota ei saa korjattua, niin onpahan kisapyörä myös sitten seuraavalle päivälle. Välimatkaan täältä Mikkelistä Valkeakoskelle on vaan tuommoinen 2 tuntia 40 minuuttia. Startti oli merkattu tänään 16.40, niin ajattelin tuossa 12 maissa sitten lähteä sinne ajelemaan. Tänään on mielenkiintoinen päivä, siellä laitetaan XCC, että en ole koskaan ajanut tuommoista, eli 8 kertaa 1 kilometriä. Kaikki lähtee samasta paukusta liikkeelle, niin saa nähdä, millaista härdelliä siellä saadaan sitten aikaiseksi. Sen verran muuten on aikaa noista aikaisemmista kisakapinoista, että tuli ostettaa urheilujuomat ja keelit vasta tälle viikkoon tuolta Prismasta. Ja toivottavasti niiden avulla jaksaa sitten vähän pitempää siivua kovilla tehoilla. Tähän on muuten mielenkiintoinen konsepti ylipäänsä, että ajetaan kahtena päivänä peräkkäin. Eli tänä viikonloppuna ei ole tarkoitus tankkailla ainoastaan siihen, että jaksaa tänään, vaan ehkä keskeisempää on se, että tämän kovan päivän jälkeen jaksaa huomenna ajaa sitten sitä XCO-kilpailua. Erityisesti huomenna on tosi tärkeää, että hiilarivarastot on täynnä ja sitä kautta ei sitten ruuti pääse kostumaan liian aikaisin kesken kilpailu. Sitten mennään. Täällä ollaan Valkeakoskella. Fillari on iskussa ja kohta päästään ajamaan. On kyllä ihan huippu olla täällä. Täällä on saanut niin hyvän vastaanoton ja kaikki tutut edelliset vanhat kisakaverit tullut ilolla moikka, niin on ihan parasta. 13 Frans Harakka radamäen kehitys. 14. Kisat on ajettu ja oli ihan hullun rankkaa. Tänään taisi olla 4. Voitto meni Ouluun ja Kupiasen Mikko 2. Ja sitten Imatralle sijat 3 ja 5. Itse puolipyörän mittaan hävisin 3. Sykkeet oli korkealla, huomenna sitten XC on pari. Sitten on päästy majoitukseen. Kisan aikainen kaatosade on taakse jäänyt elämää. Ja nyt lähdetään katsomaan, millaiseen paikkaan sitä ollaan tultu yöksi. On vissiin keuhkot vähän rullalla, kun ei mennä ääni kulkee. Sitten ollaan löydetty majoituspaikkakin jo pikkuhiljaa. Toivottavasti täällä tulee hyvät unet. Eläimiä löytyy tontilta ja en tiedä, pukkasko pientä allergiaa jo tuossa noin, mutta eiköhän tästä huomiseen selvitä. Ja nyt on fillari putsailtu sen verran, että se on huomenna valmis toisiin skapoihin. Kurakisojen jälkeen on kyllä tärkeä pistää pyörä puhtaaksi ja voimaansiirto varsinkin kuntoon, että ei ole mitään hidasteita sitten siellä huomisessa skapassa. Hyvää huomenta. Sunnuntai on valjennut Ampalan vatsassa. Pikkuhiljaa tästä lähdetään sitten vähän kehoa vetreyttämään. Iltapäivällä on startti vasta kello 15. Saa nähdä, miten kroppa lähtee kulkemaan sitten iltapäivällä. Eilinen pakosti tuntuu kyllä lihaksissa ja toivon kuivaa säätä. Olisi kiva jotenkin ajaa vähän rennommin ja vapautuneemmin sitten tänään. Ja ehkä pitää lähteä pikkasen iisimmin kuin mitä eilen lähdettiin. Eilen lähdettiin kyllä niin maksimisykkeen tuntumassa se 20 minuuttia, että tänään on järkevää ottaa pikkasen fiksummin se, että jaksaa sitten loppuun asti. Saa nähdä, mikä on päivän isku. Mikäs täällä on tilanne kamojen kanssa? Aivan läpimärät kengät edelleenkin. Ei mahda mitään, oli niin kostea päivä. Eilen oli kostea yö. Vaikka kamat ollut kuivamassa melkein 15 tuntia, niin märkää on. Mutta eiköhän ne kuivu tossa sitten, kun hän jalkaan laittaa ja tunnin on pitänyt, niin sillä sitten mennään tänään. Näin on XCO-kisatkin ajettu. Meni mainiosti. Tänään lopulta pääsin oman sarjan sitten voittamaan. Oli kyllä mielenkiintoinen kisa. 5 kierrosta ensimmäiseen alamäkeen. Ekalla kierroksella tippui ainoa juomapullo ja sehän piti nostaa sitten tokalla kierroksella alamäessä kyytiin. Siinä tipuin aika
kauas kärkiporukoista, mutta rauhallisemmat kolme kierrosta toimi sen verran hyvin, että kaksi vikaa kierrosta kun ajoi täysillä, niin pystyin sitten kärkimiehet ohittamaan. Ja viimeinen kierros sekuntia hitaammin kuin ensimmäinen kierros, se tarkoittaa, että on kulkenut hyvin sitten loppuun asti. Ja ei tullut maitohappoja ja hengästyminen oli ainoa, mikä rajoitti tänään. Tosi hyvä ajo ja olen tyytyväinen. Vihdoin kotona, mutta sehän tarkoittaa sitä, että pyykkiä riittää. Vieläkin on muuten sieltä lauantain kilpailusta kamat. Kamat osittain märkänä, niin tämä paketti ei tuoksu ihan kaikista raikkaimmalle, mutta nyt lähdetään sitten pyykkihommiin. Valkeakosken viikonloppu takana. Yksi kulta, yksi nelossia. Täytyy olla tyytyväinen. Tämä oli vähän niin kuin tämmöinen comeback ensi vuonna. Ehkäpä vahvempana sitten.